Tämä kausi 2023 alkaa kovasti kääntyä jo ehtoon puolelle näin vuoden aikoja meidän puolesta, mutta meillä on vihdoin mahdollisuus tutustua yhteen tämän mallivuoden mielenkiintoisimmista uutuuksista, 8-metrinen Aquador 250 HT. Aquadorin kannalta ollaan tärkeä uusi malli, koska tämä on suoraa jatkumoa hyvinkin suosituille 23HT, 24HT ja 25HT malleille. Niihin tässä 250HT:ssä tärkein tekninen ero on se, että tämähän on vain ja ainoastaan perämoottorivene, kun ne vanhat vastaavan koko luokan mallit oli sisäperämoottorilla varustettuja. Mutta se, mikä on sitten entisestä konseptista jäljellä, niin luotetaan hyvin vahvasti tähän Aquadorin HT-venetyyppiin, eli kova korkeat sivulasit, kova katto, missä on isot kattoluukut, mutta perästä sitten kuomulla suljettava tila. Eli tämmöinen klassinen Aquadorin HT-malli ja siirrettynä vaan nykyaikaa ja tuntuukin hyvin toimivalta. Katsellaan tiloja sitten seuraavaksi. Täällä perässä on nykytyylin mukaan varsin iso ja laaja tämmöinen, oikeastaan voisi puhua jo peräkannesta tästä uimatasoja ja sitten tämän moottorikaivon peittävän kannen kokonaisuudesta. Tarkoittaa sitä, että myös peräparkkitilanteessa suoraan perästä kulkeminen tämmöiseen perämoottoriveneeseen on kohtuullisen helppoa, kun nämä uimatasot ylettyy melkeinpä tuonne koneen sivuille asti molemmin puoli. Ja tosiaan tosi hyvin tilaa kulkea myös tästä moottorin ja peräpeilin välistä, niin kuin, että tässä on kaikin puolin hyvä liikkuu ja vielä jopa kahva kaidekin siinä mukana, mihin on. Sinne on upetettu näppärät telineet lepuuttimille, tuommoinen pieni köysilokero vielä tuossa sivussa, kaikki tilat tuntuu olevan hyödynnetty varsin hyvin. Tuolla näkyy tuommoinen pieni pitkänomainen luukku, se on ankkurivinssin luukku, eli tämäkin on, mikä on normaalisti monesti upotettu, tuo ankkuri tai ei ole upotettu, vaan on tässä paljaana tässä uimatason pinnalla, niin sekin aiheuttaa pienen semmoisen kompurointiväärän, mutta tämmöinen upotettu systeemi on todella tyylikäs ja hyvä toteutus. Sivukansille noustaan, pääsee molemmin puolin. Sivukannet on yhtä leveät, tai tässä tapauksessa voisi kai sanoa yhtä kapeat molemmin puoli. Täällä paapuurin puolella on vähän isommat ja reippaammat askelmat, mitä pitkin pystyy nousemaan. Täällä styrpuurin puolella sitten on tässä tämä kulkuportti tuonne avotilaan, mikä tekee näistä portaistakin vähän kapeammat, mutta kyllä niitä isoillakin lapikkailla pääsee just ja just kulkemaan. Se, mikä on hyvä, niin siellä on hyvä kaide tuolla katolla, mikä sitten auttaa tässä kulkemisessa. Sivukaiteet on korkeat ja paksut ja ne ulottuu melkein tänne perään asti, mutta tämän verran se oikeastaan pitää tuosta auki ollakin, jotta tänne sivukansille pääsee menemään. Leveitä nämä kannet ei missään nimessä ole, mutta kyllä tästä just näiden kattokaiteiden ja tämän hyvän korkean laitakaiteen ansiosta niin pystyy kulkemaan tuonne keulalle asti. Että täällä sitten kun päästään tuosta sivuikkunoiden ja HT-katon osalta ohi, niin sitten jo helpottaakin vähän sen, että se, mitä messuilla nähdyissä talvella, viime talvena messuilla nähdyissä yksilöissä oli vielä pielessä, niin toi keulakaiteiden väli oli liian ahdas, mutta nythän se on korjattu näissä tuotantoveneissä ja siitä mahtuu nyt jo kulkea varsin hyvin sitten rannalle. Toinen, mikä on erinomaisesti toteutettu yksityiskohta, niin on tämä köysi- ja ankkuriboksi, kaksosainen luukku, missä on köydelle juoksureikä tuossa keskellä, eli köydet saa tulemaan sieltä nätisti, vaikka jo luukun suljettu, mutta sen lisäksi täällä on tosi hyvä ja tilava säilytystila. Tänne mahtuu niin kuin tässäkin tapauksessa lepuuttajat, mille on jopati vielä omat tuommoiset ripustuskoukut tuossa, ja tänne mahtuu keulaportaat, ja siellä on vielä myös sitten vähän telinettä, mihin pystyy köydet tuohon omalle tasolle ja lepareita sitten roikkumaan tuohon klipsuihin tai sitten tuonne naruihin, niin hyvässä järjestyksessä pysyy kaikki ja hyvin hyödynnetty keulaboksit. Täytyy muistaa, että lähtökohtaisesti ollaan 8-metrisessä veneessä, mikä on tarkoitettu kahden hengen tai pienen perheen retki- ja matkaveneeksi, mutta sitten myös toki vähän niin kuin päiväristeilykäyttöön, mutta varsin runsas kalustus tässä avotilassa, mukava tämmöinen kulmasohva, missä on korkea selkänoja, hyvä istuinosa, tässä on kaikin puolin mukava istua. Tähän saa toki sitten pöydän, mikä on tuommoinen kolmion mallinen, eli se ei ihan täysin tuki tätä kulkuväylääkään, jos se laitetaan tähän, sitä pöytää meillä ei ole tässä nyt mukana, mutta joka tapauksessa semmoisen saa. Lattia pinta-ala on suhteellisen vähän, mutta varsinkin nyt tälleen, kun pöytä ei ole paikallaan, niin tästä kyllä pääsee ihan kohtuullisen hyvin asiallisen hyvin kulkemaan tuonne uimatasoille ja sitten tästä avotilan läpi silloinkin, kun tässä on ihmisiä istuskelemassa tässä sohvalla, niin kuin nyt on tilanne.
tälleen marraskuun veneilypäivinä, niin on ihan mukava asia, että tämän avotilan saa sitten tietysti suljettua hyvin. Niin kuin puhuttiin, niin tämä HT-kateratkaisu osaltaan huolehtii tuosta ohjaamoja tämän suurimmalta osalta tämän avotilan kattamisesta, mutta myös tämä perän sulkeminen on tehty varsin helpoksi. Eli tässä uudessa 250 HT on siirrytty tämmöiseen verhomaiseen peräkuomuun, mille on oma säilytystilansa täällä B-pilarien sisällä luukkujen takana. Eli tämä peräkuomu laitetaan tuosta vetoketjulla halki ja sitten sen jälkeen se tarvii vaan liuuttaa verhokiskoja pitkin tänne säilytystilaansa sisään. Tosi onnistunut ja näppärä ratkaisu, mikä vielä on hyvä juttu, että tähän itse luukun kanteen, niin sinne on lisätty magneetit molempiin puoliin, eli se loksahtaa aika näppärästi kiinni siihen magneettien varaan, milloin se on sitten helppo sulkea klipsillä vielä päälle. Yksi asia, millä tämä 250 HT pyrkii tässä 8 metrin perämoottoriveneiden koko luokassa erottumaan edukseen, on tämmöinen niin kuin tietynlainen asuttavuus. Ja siihen kuuluu yhtenä osana varsin runsas kokoinen pentteri tähän koko luokkaan huomioiden. Se on toteutettu tämmöisenä kulmapentterinä, missä on kahden erillisen kannen alle hyvän kokoinen pesuallas. Ja sitten sieltä löytyy liedelle paikka ja lisää laskutasoa. Säilytystilat ihan tyylikkäästi, tämmöinen Aquadorille perinteinen pähkinäpuu, mikä on lakattu kiiltäväksi, nätin näköinen ja myös asiallisesti viimeistellyt, sisäpuolelta viimeistellyt säilytyslokerot, vetolaatikoita 3 kappaletta ja 1 kaappi. Vetolaatikot varustettu jousituksella, eli tuommoinen soft close -toiminto niissäkin. Jääkaapit on sitten hyvin lähellä tässä pentterikulmauksen vieressä, mutta ne on laitettu tänne ohjaamon istuimien alle. Eli tässä on ihan tämmöinen täyskokoinen, kunnon kokoinen jääkaappi, mikä on tässä kuskinpenkkien alla. Ja sitten on vielä lisäjääkaappi, tämmöinen pienempi vetolaatikkomallinen jääkaappi sitten täällä repsikan puolella. Säilytystiloja tässä avotilassa on määrällisesti ihan hyvin, varsinkin tuommoisia isompia, paitsi noiden pentterilaatikoiden lisäksi, niin molempien lattialuukkojen alta löytyy säilytystilat ja sekä sitten myös tuolta molempien sohvien sivujen alta löytyy säilytystilat. Ainoa asia, mikä näissä isojen luukkojen, isojen sohvaluukkojen avaimimassa tämmöisessä kohtuullisen kompaktissa veneessä, niin se on tietysti aina vähän haastavaa, varsinkin jos tässä on porukkaa liikenteessä, mutta tilaa kyllä sinänsä löytyy. Tässä komentosillalla on koko luokassa poikkeuksellisesti 3 istumapaikkaa, eli tässä ohjaamon puolella 2 penkkiä, sitten tuolla repsikan puolella oma erillinen istuin. Näkyvyys on oikeinkin hyvä tämmöiseksi HT-veneeksi, varsin kapeat pilarit, mitkä ei haittaa näkyvyyttä, ja oikeastaan 360 astetta ympärillä näkyy hyvin. Ajoasento tilojen puolesta ihan ok, tämmöinen pitkä koipinenkin mahtuu hyvin, ei ole polvet lähelläkään tuolla koelautaa ja ratti on silti tarpeeksi lähellä, että tuosta kyynärkulmasta muodostuu varsin luonteva. Koelauta on suhteellisen matala, sekä ei haittaa näkyvyyttä, tuulilasin pyyhkimet on hyvät, ne puhdistaa hyvin ton tuulilasin, kytkimet on näppärästi tuossa käsillä. 12-tuumaiselle ruudulle tilaa, niin kuin tässäkin tapauksessa ne on siihen valittu, mikä varmasti monelle on hyvä asia. Chipwakein automaattiset trimmitasot, nehän saa olla automaatilla yleensä ajaessa, toimii varsin hyvin, niin ei tarvi niinkään sitä säätää, mutta jos sitä tarvii säätää, niin se on pikkasen hankalasti tuolla kolossa tuolla ratin kehän alla, mutta koska automatiikka on, niin se ei niin suuri ongelma ole. Keulapotkuri, ankkurivinssin kytkimet siellä niin kuin luontevasti tuossa oikealla kädellä käytettävissä, toisella kädellä voi hoitaa rattia ja toisella sitten keulapotkuri, mikä on aina hyvä asia. Kaukohallintalaite on pikkasen turhan takana ja sitten jää vähän tuohon sivuikkunan helman alle vähän hankalaan asentoon, mutta periaatteessa kyynärnojalle sitten kun kaasu on auki, niin löytyy ihan hyvä luonteva asento tuolta, mutta ehkä vähän edempänä niin se olisi vielä parempi, mutta ihan pientä viilausta vaille, mutta ihan ok näinkin. Katossa 2 isoa kattoluukkuu, molemmat on manuaalisesti avattavissa, kuskin puolella omansa. Kartturin puolella omansa, tilttiratti mahdollistaa hyvin myös ja ylös nostettava istuimen etureuna yhdessä mahdollistaa sen, että tässä pystyy hyvin myös ajamaan seisten. Näkyvyys on hyvä tuonne ulos, että kaiken mittaiset oikeastaan aikuisen kokoiset ihmiset niin yltää tästä näkemään hyvin yli. Molemmat kattoluukut, sieltä löytyy sitten myös pimennysverhot, eli illaksi, yöksi, jos tänne jäädään, niin saa sitten kattoluukut valonlähteenä piiloon.
Täällä keulakajuutassa sitten taas näkyy ja tuntuu hyvinkin konkreettisesti se, että kuinka iso ja tilava 8-metrinen vene tämä 250 HT on. Keulakajuutta on selvästi korkeampi kuin mitä oikeastaan missään tämän kokoisessa daycruiser-tyylisessä veneessä tai walkaround-tyylisessä veneessä esimerkiksi on, ja sitä kautta myös sitten asuttavampi. Täällä on hyvän kokoinen kiinteä, tämmöinen V-vuode, pari vuode, ehkä kahdelle aikuiselle, ehkä pikkulapsellekin keulassa. Erillinen WC-toilettitila. Se, mikä on tässä 8 metrin kokoluokassa harvinaista, niin täyskorkea vaatekaappi, missä on ripustustanko plus sitten niin kuin hyllytilaa. Ja sittenhän täältä löytyy myös tämmöinen yhden aikuisen tai kahden lapsen pistopunkka, mikä työntyy veneen pituussuuntaisesti tuonne ohjaamon jalkatilan alle. Ja täällä toiletti, WC-komerikoni on ihan käyttökelpoisen kokoinen tämmöiselle isollekin miehelle kuin minä, eli jalkatilaa riittää hyvin. WC on vakiona sähkötoiminen, eli se helpottaa tätä käyttöä. Kapeus, siis leveyssuunnassa on ahtainta, eli kyynärpäät vähän kolisee tuonne seiniin tässä, kun on, mutta taas sitten vastaavasti tälle pituussuunnassa ihan hyvinkin tilaa. Ja samoin korkeussuunnassa tässä mahtuu istumaan ihan hyvin. Ajoittavuudeltaan tämä 250 HT on kaikin puolin ihan passelipeli, hyvinkin semmoinen luonteenomainen tämmöiselle, koska ajatushan on, lähtökohtahan tässä on, että ollaan vähän enempi tämmöisessä asuttavassa venetyypissä tässä 8 metrin kokoluokassa. Tarkoittaa sitä, että tässä ajaessa niin myös tämä korkea rungon niin kuin tietysti toki tuntee ja huomaa, että tämä ehkä ajotuntumalta on niin sporttinen kuin jotkut matalammat 8-metriset daycruiserit esimerkiksi. Mutta siltikin täytyy sanoa, että suorituskykyä ja ominaisuuksia piisaa varsin riittävästi. Tämä kulkee 250 hevosvoimaisella Mercuryn Veradolla, semmoista 37-38 solmun huippunopeutta. Toki ne luontevat matkanopeudet löytyy sieltä 25 solmun paikkeilta, mikä erityisesti tuntuu siltä, että mukavasti maisema vaihtuu ja matka kuluu siinä, sillä vauhdilla. Liukuun nousu on varsin eleetöntä, sen kun työntää kaasun pohjaa. Ei kauheasti nosta keulaa, lähtee aika lailla tälleen vakaasti ylös. 23 solmun paikkeilla alkaa löytyä semmoinen luonteva hyvä liukuasento, milloin konetta voi ruveta trimmaa sitten ylöspäin ja sitä kautta optimoimaan kulkuasentoa. Nyt me ollaankin sitten siinä 25 solmussa, mistä aika luontevasti löytyy tämmöinen hyvä matkavauhti, mikä rennon letkeetä menoa. Runkoäänet on varsin hiljaiset. Tämmöinen nypyttävä pieni aallokkokaan, mikä tässä on, niin ei juurikaan tunnu kuulosta semmoiselta hermostuneelta paukuttamiselta, vaan tommoiselta tasaiselta pieneltä kumahtelulta tuolla taustalla. Perämoottori äänihän on hyvin sivistynyt, tommonen samettinen, vähän singerimäinen tommonen ujellus tuolla taustalla. Se mitä tälleen kuomu kiinnitettynä ajaessa, kun ajetaan nyt tässä syksyllä, niin jonkin verran tuolta ödöriä imeytyy tänne sisään tuosta oviaukosta, mutta se on tämmöiselle HT-veneelle toisaalta aika tyypillistä, että sieltä tulee painella vähän vesisumua tai tuoksuja sisään, mutta ei mitenkään nyt mahdoton. Normaaleissa suunnanmuutoksissa kaaroskäytös on hyvinkin rauhallista ja tämmöistä neutraalia. Vene lähtee kääntyy heti, kun rattia kääntää, ja se tekee sen varsin rauhallisesti ja siististi, aika luontevasti tuonne sisäkorvaan kallistuen. Sitten semmoisessa tilanteessa, missä voisi kuvitella jotain vähän niin kuin äkkinäisempää tarvetta, eli tuommoista nopeata väistöliikettä, niin tästä 25 solmusta, kun esimerkiksi nyt lähdetään, niin vene kallistuu ja tekee pienen tuommoisen tökkäsyn siinä, mikä on ihan tyypillistä tietysti tämmöisille kokoluokan ja tyyppisille tämmöisille nopeille veneille. Sama oikeelle, jos tehdään väistöliike, niin mutta sitä on sitten tilannetta otettu haltuun sillä, että toi potkuripito sitten tosiaan tommosessa äkkitilanteessa lähtee sutimaan potkuria ja sitä kautta vauhti pysähtyy, eikä mitään yllättäviä pahempia tilanteita tuu sitten vastaan. Suorituskykyä riittää tosiaan tuonne 37-38 solmun huippunopeuteen asti, mutta tämmöinen luonteva matkanopeusalue voisi hyvin sanoa, että on 23-30 solmua. Ja 25 solmua menee kutakuinkin 4500 kierroksen kohdalla,
ja silloin kulutus on tuommoinen 1,8 litraa Meripenin kulmalla, eli puhutaan kuitenkin ihan kohtuullisesta kulutuksesta sitten. Kaiken kaikkiaan hintalappu on vähän alle 200 000 kohtuullisen hyvin varustein, sillä se on ehkä tuommoinen 50 000 euroa ehkä kenties enemmän kuin tuommoisissa daycruiser-tyylisissä tai tehtop-tyylisissä 8-metrisissä veneissä, mutta toisaalta tavaraa ja tilaakin on tarjolla tässä Aquador 250 HT enemmän, joten sikäli ollaan ihan hyvillä maisemissa. Viimeistelyn taso ja laatu vai tuotama erittäinkin asiallinen, tyylikäs suomalainen laatutuotanto.